Baarissa podi, baarissa podi, podi, baarissa podi, baarissa podi. Golf Podcast by Väinö Viitaharju ja Joakim Hautala. Jakso 35. Baarissa podin scramble takanapäin. Kyllä, olihan mahtava lauantai. Kiitos kaikille, ketkä oli paikalla. Kyllä. Kiitos Golf Pirkkala ja Ravintola Bufferi myös. Ja Golf Center. Siellä jaettiin hienoja palkintoja. Oli puttereita ja bagia ja älykelloja Huaweilta ja petsiä ja korttia ja mitä kaikkea. Kyllä siellä jaettiin uusi driveri ja joo, kyllä siellä jaettiin tavaraa, mutta ehkä enempi tossa mikä jäi itsellä mieleen, niin jotenkin niin ihmiset oikeasti niin kuin viihtyi koko päivä. Kyllä. Oli niin kuin mahtava huomata se, että kaikki tuli kiittelemään jälkeenpäin, että oli ihan jätkät hyvä tapahtuma, että näitä lisää. Niin. Joo, se on se isoin vähän, juttu. niin kuin, vähän erilaista. Kyllä. Eihän se normiklubikin aina. Että Jep. paljonhan tommosia on aina just yritystapahtumia ja muita, että siellä on vähän extra happeningia, mutta ihan kiva järjestää ihan tolleen niin kuin perusklubikisonakin tavallaan, että se ei ole niin eksklusiivinen juttu tavallaan. Jep. Artistit veteli hienosti siinä vielä palkintoja ja jaon jälkeen. Sinne jäi mukavasti porukkaa. Nautti illan tunnelmasta vielä Pirkkalan uuteen hienoon ulkopaviljonkiin, josta sillä nimellä voi kutsua. Taratest Lounge. Juuri valmistuneeseen. Joo, oli kyllä ihan hyvä tunnelma. Kyllä. Jos et ollut mukana kisassa ja kiinnostaa nähdä fiiliksiä, niin YouTubesta löytyy aftermovie-pätkä tästä kisasta. Kyllä. Golf Centerin kanavan alta. Ja kiitos myös meidän huikealle kuvaajalle Severi Hopsulle. On kyllä maaginen äijä kameran kanssa ja teki huikeata duunia siellä. Kyllä. Pieni shoutoutti Sevelle, että jos jollain on tarpeita kuvaajalle omaan tapahtumaan tai mihin tahansa kinkereihin, niin Severi Hopsu kannattaa laittaa korvan taakse nimenä, että on viimeisen päälle ammattilainen. Ja pieni shoutout vielä DJ Tonto väylällä 1-4 paikalla, niin se keräsi kyllä isot kiitokset, että siinä jengi viihtyi kyllä, että siinä kerääntyi jengi kasaan ja siinä oli aika helmi meininki kyllä. Mekin oltiin siinä koko päivä just sitä varten, että nähdään kaikki kisailijat, että päästiin kaikkien kanssa heittämään vähän jerryä, niin varmasti jäi siitäkin kaikille ihan kiva muisto, että ei ole vaan se, että näkee alkuinfossa ja palkintojen jaossa ja that's about it, niin oli ihan kiva, että pääsi kaikkien kanssa vähän niin kuin höpöttää ja muuta. Olihan nyt toki, siellä oli kuitenkin kauempaakin tullut porukkaa, toki kyllä. Suurin osa oli paikallisia, mutta oli porukkaa tullut jopa Kerigolfista asti ja Euramaalta oli tullut porukkaa ja Vaasasta ja oli mukava nähdä. Jengi oli jaksanut ajalla Tampereelle asti tapahtuman takia ja hieno nähdä. Kyllä. Joo, en mä tiedä, onko tässä enää mitään jaettavaa siitä. Ei, ehkä me voidaan mennä muihin viime viikon tapahtumiin. Niin. Mutta joo, tosiaan ehkä semmoisen noston tähän just niille, että nyt kuitenkin aina määrä on rajallinen, mitä sinne mahtuu porukkaa, mutta niille, ketkä ei tänä vuonna päässyt, niin kattokaahan se aftermovie ja kannattaa ensi vuonna olla kärppänä paikalla. Laittaa heti kalenteriin, kun sen aika on, niin kyllä siellä näkyy, että jengillä on ollut oikeasti mukavaa, niin kyllä kannattaa ehdottomasti tulla ensi vuonna mukaan. Kyllä. Viime viikko muita happeningejä. Aloitetaan nyt vaikka tuosta Eurooppa-tourista, kun sieltä oli ratsut valittuna. Mä valitsin Markus Armitake. Te pulletti. Ja Ugo Kuson. Sulla oli Guido Migliozzi ja sitten Andrea Pavan. Kyllä, Italian kaverit. Meiltä molemmilta yksi missasi katin ja yksi teki katin ja 3 lyönnin erotuksella Pavan oli sitten kyllä. Armitage parempi. Armitage antoi vähän mulle hyvää, kun taisi lähteä triplalla. Teki tokalereille muista triplan sunnuntaina, niin se on pientä happivaraa, vaikka siellä meinasi kyllä Pavanikin tulla sieltä perälänputeella vastaan, mutta
mutta piti pintansa. Varmaan tiedosti, että nyt Väinö tarvii niitä pisteitä, mutta on pakko grindaa. Tilanne alkaa olla aika tiukkana. 10-8. 10-8 ja siitä ja asetelmasta lähdetään. Yksi vanhoja lempi ET-viikkoja München Golf Club Eichenried on tällä viikolla sitten luvassa. Olisiko myös loistava saksalainen? Siis saksan puhuminenhän on vaan asenteesta kiinni. Siis ihan täysin. Ei tarvitsisi osata siis mitään. Kunhan siis äänet vaan Eichenried. Olet semmoinen tosi aggressiivinen. Sehän on niinku Saksan varmaan opetetaan jo peruskoulussa. Olet vaan tosi aggressiivinen. Kyllä se sillä lähtee. Erikoismaininta viime viikon ET-kisasta Oliver Lindell. Uran tähän mennessä ensimmäinen top-kypärä. Kyllä. Chippasi sisään viimeisellä ja sillä varmisti itsellensä jaetun 10. sijan. Onneksi olkoon Lindellille. Sinne. Hei, oli muuten sitten aika helvetin hieno chippi siinä viimeisellä. Siinä oli niinku se hipo täydellisyyttä. Jos jossain niinku haetaan se lapa auki paksusta raffista semmoinen pieni nosto, niin se oli niinku se. Jep. Jos Wikipediaan kirjoitat pieni nosto raffista lapa auki, niin sieltä tulee se Lindellin se Kyllä. videopätkä siihen. Oli siis täydellisellä peissillä aivan niinku keskelle kotella. Sai näyttää aika helpolta sen chipin. Sitten meet sinne itse, niin lähtee siitä vähän varresta sinne oikealle. Oli kyllä hyvä, oli todella hieno. Ja nyt se on niinku, nyt on se top-kypärä raavittu, niin seuraavaksi sitten aletaan meneen podiumia ja Kyllä. nostellaan kannua sitten. Kyllä. Ja sen aika vielä tulee. Nyt se näyttää vahvasti siltä. Me uskotaan siihen. Kaikki paarikärpäset uskoo siihen. Näin se on. Tapsa oli 60 haminoissa, teki katin, mutta ei mitään huippusijoitusta saanut raavittua. Mutta ei sen enempää varmaan nyt tuosta Italian Openista. Lintalta hieno suoritus. Ja Ei, huonosti tuli seurattua kyllä, että oli se oma kisa vei perjantai meni siinä valmistellessa ja sitten lauantaina oltiin koko päivä siellä kentällä ja sitten sunnuntaina huilailtiin, niin ei tullut kyllä paljon katteltua. Jep. Muuta kuin sitten nyt siitä loppupäätä siitä. Tulokset kattelin kyllä kaikki, mutta te ämyreitten ääreen ei niin sanotusti kerennyt, niin on turha ottaa kantaa, kun edelleenkään en tiedä minkälainen on rata. En ole väylääkään nähnyt. Niin on vaikea lähteä siitä. Mutta joo, se 17 se oli kyllä kireä. Joo. Kireä. Paljon väyliä ja paljon griinejä. Toi PGA Tourilla sitten nähtiin myös. Eikö me valita nyt sieltä Saksastakin? Käydään nyt eka viime viikolla. Okei, no niin, joo. Mä oon vaan menossa eteenpäin vaan. No se on ihan oikea asenne, mutta käydään nyt läpi tuosta nopeasti PGA Tourin suomalaisonnistumiset. Samppa 19 hienosti. Kyllä. Pelasi tosi tasavahvan kisan ja vielä viimeisellä rundilla sai otettua kisan parhaan kierroksen. Joo. Ja oikein mallikas paluu töihin Samuelilta. Oli. Kyllä Samuli vaan rullaa nyt tällä hetkellä hyvin. On hyvässä paikassa kyllä pelinsä kanssa. Tuossa sen kanssa viestittelin, niin laittoi vaan, että oli just hyvä tasainen veto, mutta vaan yksi semmoinen isohko jäi puuttuun, että siellä ei tullut sitä yhtään niin kuin isosti alle. Niin jep. Se oli oikeastaan ainoa, mutta sanoi, että hyvää steadyä meininkiä, ei mitään. Sieltä taas satku siitä vaivan palkkaa, ehkä siitä paarisapodille pieni siivu. Koskaan se eka moppari pärähtää meille. En tiedä. Pakko jossain kohtaa jo tulla. Niin kauan on jo lypset. Mut hyvä Sami. Nyt me voidaan mennä seuraavaan. Hyvä Sami, hyvä Suomi. Mennään ensi viikkoon. Mennään ensi viikkoon, hei. Eli niin siis tähän viikkoon. Ei jää vieläkin siellä paarissa. Aloitetaan sieltä ET:ltä, ratsujen valinnasta. Joo. Saksassa BMW International Open, sulle tuttu rata. On mahtava kisa. On siis tosi hieno. Siis vuoden parhaimpia kisoja. Niin kuin, silleen, siellä ihan hemmetisti aina porukkaa, siellä lämmin. Kenttä on mun mielestä aika hyvä. Tosi hyvä niin kuin venue. Miksi se on vuoden paras kisa? En mä siis, siellä on kaikki vaan niin kuin järkätty jotenkin tosi hienosti ja isosti silleen. Niin kuin, että siinä on semmoinen niin kuin oikeasti, että sen nimi on BMW International, niin se on niin kuin semmoinen, tiedätkö, international. Ei ole niinku mikään sellainen kyläkisa. Joo. Paljon katsojia vai? Paljon hemmetisti katsojia, joo. Siellä on ollut aika kivasti aina suomalaisiakin. Et kun München on kuitenkin aika helppo lentää ja sinne on helppo tehdä sellainen 3-4 päivän retki tuossa kesällä, niin
Se on mun mielestä makea kisa. Ainoa mikä miinus siellä on, niin siis Caddy Lounge on ollut aina aivan paska. Tai siis siellä ei ole virallista Caddy Loungea vielä. Siis siellä syödään niinku niitten, se on ihan sellainen työmaaruokala, missä siellä vedetään. Ja se ruoka on Ö-luokan kampetta. Mä oon siis pari kertaa sitten päässyt pelaajan kanssa. Et silloin kun me oltu Samin kanssa kahdestaan siellä, ettei ole ollut vaikka leidejä tai muita mukana, niin sitten Sami on ottanut muut niinku gestinä Players Loungeen, niin sitten on niinku, siellä on ihmisen hyvä olla. Siellä on niinku kaikki tip-top. Mutta sitten niinä vuosina, kun on ollut muita mukana, niin sitten on ollut siellä työmaaruokalassa, tiedätkö? Siis se on siis oikeasti työmaaruokala. Se on siis, niinku, sitä ei ole kyllä niinku ajateltu. Ja se ei ole niinku kehittynyt koskaan. Se tuntuu, että se meni vuosi vuodelta vaan niinku paskemmaksi. Mutta se oli tiedätkö just semmoinen, me oltiin silloin 2022, me oltiin 4 siellä. Niin siis sunnuntaina meillä oli tyyliin, me oltiin tokavikassa pallossa vai kärkipallossa? Tokavikassa pallossa. Ja meillä on joku 14.30 aika. Sitten tiedätkö, aamupala kämpillä. Sitten ajois sinne kentälle. Sitten meidän tiedätkö sinne työmaaruokalaan 1, tiedätkö, syömään. Ja on silleen, että all right. Siinä on tiedätkö semmoista siis jotain lihaa, mikä on siis tämmöstä. Sitten mä yritin syödä sitä palaa, ja sitten mä sanoin, että tiedätkö, no way. Ei niinku lähde. Sitten tiedätkö Samille vaan viesti, että tuokko mulla jotain sämpylää, tiedätkö, tai jotain sieltä. Sinne sitten 35 helteeseen, sinne yhden sämpylän voimi. Taisi se tuoda mulle sitten 2 jotain muutakin, mutta niinku se, on se niinku aika joke, siis sinällään. Että kyllä sit siellä on niinku hemmetisti kaikkia kojuja ja kaikkia. Ne aika paljon kädit niinku söi sit siellä niissä kojuissakin, tiedätkö, laittoi kättä taskuun. Mutta itse, koska on vähän tämmönen pihi kun on, niin ei tietenkään, ei voinut sitä 7 € jotain hommaa sitä ostaa. Pakko saada kaikkea näin ilman. Niin, no mutta kyllä se nyt ehkä järjestäjänkin puolelta olisi niin hyvä saada edes semmoinen pihvi siihen, mistä sä saat niin veitsen läpi. Niin, kyllä. Mutta sitten parastahan on siis se, että siellä on vielä ne muovivehkeet. Mutta joo, se on kyllä huono. Siis se on ainoa miinus siinä koko kisassa. Muuten hieno paikka. On, tosi hieno. Joo, ei ole mitään. Ei ole kyllä kaikki muuten niinku ihan viimeisen päälle. Sitten se on hemmetin hieno. Siellä on lauantaina iltana aina semmoinen, niinku perjantai-iltana on tämmöinen Players Party Münchenin keskustassa siellä isolla klubilla, missä siellä puetaan ne, tiedätkö mikä se nimi nyt on se. Mä voin lähettää sulle kuvan taas, sitten voidaan jakaa se IGC. Mutta mikä se on se niitten se perinneasu, bayerilaisten? Naisilla on oma ja miehillä on oma. Joo, mä tiedän mitä asua se tarkoittaa. Joo, mä en muista, mä googlaan sen, mutta mä selitän tässä samalla kun mä googlaan. Mutta joo, siis sekin on tosi makea niinku eventti. Se on tietysti perjantai, että se on niinku siellä olisi ihan aihiot kanssa mennä pitemmällekin, mutta oliko teilläkin siis päällä ne semmoista puvut? Joo. Siis mulla on kuvaista sitä, niin kun mulla on se puku päällä. Niin mä vaan googlaan nyt sen Bayer. Mut joo, siis on että siellä niinku sekin puoli on niinku järjestetty kyllä hyvin. Joo. Voidaan laittaa se kuva jakoon sitten. Niin kun ne on just ne, mitä käytetään niinku tuolla Oktoberfesteillä. Itse asiassa mä kysyin siellä, mä tutustuin muutamaan niinku aitoon bayerilaiseen, sit siellä just siellä partissakin, niin ne just sanoi, että se on niinku, he käyttää sitä niinku joka paikassa periaatteessa. Aina kun on joku juhla tavallaan, niin miehet niinku pukeutuu siihen. Ja mun mielestä aika makea. Makea. Mä ylipäätään tykkään sitä Bayerin alueesta. Se on mun mielestä siellä hienoja perinteitä. Ja se on semmoinen niinku, ihmiset on aika mukavia. Ja kyllä. Lederhosen on sen nimi. Niin, Lederhosen, joo. En muista naista, sitä mä en enää googlaa. Mutta joo, anyway, kisaan, kenttään. Müncheni. Se on siis puistokenttä. Senkin takia varmaan tykkään siitä aika paljon, mutta puistokenttä. Se on joku, Münchenihän on joku 500. Onko se 500 merenpinnan yläpuolella? Okei. Että se on aika korkealla. Niin siellä lentää pallo aika mukavasti. Me on yleensä pelattu sillä jollain 5 pinnalla, mutta se on kanssa siellä niin hemmetin kuuma aina, niin se kyllä se niinku kiipee aika paljon. Mutta siellä on ollut välillä aika haasteellistakin se, että paljon se oikeasti lentää. Et siellä tulee välillä niitä vähän niinku pummeja, että se niinku oikeasti menee vähän niinku liian kauas. Joo. Että siellä on tullut niitä hetkiäkin. Tai niitä tulee kaikille siellä, koska se ei pysty niinku jotenkin
kiveen hakkaan sitä paljon se oikeasti menee. Mutta semmoinen tosi hyvä. Alku aika tiukka. Et ekat 4 on niinku semmoinen, että jos tulee niinku baarissa, niin on tosi hyvä. Sitten tulee helppo stretchi. Sitten on niinku 10 on tiukka. 11 on helppo parfemma. Että niinku 11. Sanotaan, se on just semmoinen, se vähän niinku vaihtelee. Sieltä tulee aina väliin semmoinen yksi tiukka reikä, missä pitää vähän niinku tehdä vaan se paari. Mutta muuten on niinku aika semmoista, parfemmat ei ole mitään älyvaikeita. Mutta ne on taas tehty silleen hemmetin hyvin, että ne ei ole mitään pitkiä, mutta sun on niinku pakko osua väylää. Et muuten on niinku, siellä on yleensä raffia vähän pupsutettu, niin se on niinku, siellä on just veden yli lyötäviä kakkoslyöntejä paljon. Ja melkein kaikki parfemmat taitaa olla. Et sinne ei sitten raffista pitkää rautaa niin, tai sitten pitää käydä niinku hyvä fluke, että se jää oikeasti niinku makaa hyvin, mutta muuten se on niinku semmoista, että väyliä. Ja sitten ne väylät ei ole mitään niinku superleveitä, ne väyläosuudet. Ei se niinku tiiltä mikään tavallaan kauhean semmoinen kapea ole, en mä niin sanoisi, mutta et siellä on niinku, kyllä siellä väyliin pitää pystyä lyömään. Kyllä. Mutta tosi kiva, hieno lopetus, 18 siihen tulee iso dogleki vasemmalle ja sitten veden yli sinne. Tosi tiukka kriini ja yksi lipun paikka semmoinen niinku ihan no-go millä tahansa mailalla, että se pitää niinku siitä 60kin vaan lasettaa 3 vasemmalle lipusta. Ja ei, jos se on siis, en muista, paljonhan se on, olisiko se on joku 10 syvä varmaan siitä kohtaa. Ja jos on lyhyt, niin vesi, pitkä, niin vesi, oikea, niin vesi. Et se on, mutta on hyvä rata. Yes. Lähdetäänkö valitsemaan pelaajia? Siellä on suomalaisista tuttuun tapaan Lindell ja Pulkkanen molemmat on viivalla, mutta meidän valinnat. Kyllä. No mä aloitan edelleen, koska mä häviöllä. Kyllä. Nyt voi puhua voittoputkista, 2 putkeen. Mutta mä luotan, mulla oli hyvä konsepti viime viikolla, niin mä luotan tähän taas. Me mennään saksalaisteelle. Ja Matthias Smid on pelannut Jenkkitourilla kanssa. Kans joku sen kilpailun jo. Uralla on kanssa aika nuori kaveri vielä ja hyvä pelaamaan. Ei pidä kyllä minkään valtakunnan mekkala itsestään, on aika semmonen, ei niinku, no en mä tiedä, vähän semmonen, tiedätkö, vaeltava aave tavallaan kisoissa kun menee. Ei ole niinku mitään semmoista anna itsestään ihan kauheasti, mutta semmonen saksalainen konemainen pelaaja. Kyllä. Pelaa hienosti. Joo, ei millään hirveällä mekkalalla niinku mediassakaan, tai en tarkoita nyt, että hän pitäisi, mutta jotenkin huomaamattomasti hän oli yhtäkkiä PGA-tourilla pelasi kisoja. Ja kyllä, joo. Vähän under the radar. Joo, vähän se henkinen, joo, mutta sitten taas se on luonteeltaankin semmoinen, ei se niinku, se vaan paina, tekee duunia ja rullailee. Kyllä. Schmidi on mun ensimmäinen. Nyt kun sä alat olla lähellä, siis koko ajan mä oon yrittänyt valita semmosia, millä mä voitan totta kai, mutta nyt tulee ruskea. Onko noin? Nyt tulee ruskea. En millään tavalla syty pelaajaan, en millään tavalla, mutta mä uskon, että se tulee pärjään tuolla niinku tekee ainakin katin. Se on nyt niinku tavoite, että molemmat pelat tekis katin. Tää tulee vähintään sen tekee. Patrick Reed. Okei. Otan kuulokkeita pois tässä kohtaa. Siis mun teki siitäkin mieli lähteä menee nyt tästä studiosta, mutta mitään. Siis pakko. En anna mitään kyllä tälle. Mennään eteenpäin. No mä luotan edelleen saksalaiseen, koska tää on semmonen, mikä imee voimaa kyllä yleisöstä ja on Saksassa aika tykätty pelaaja kyllä. Siitä on vähän niin kuin montaa kansakuntaa, jotkut tykkää, jotkut ei tykkää. Se on aika intohimoista se tuulettaminen väillä. Ja se on vähän väillä niin kuin kentälläkin sä oot silleen, että miksi nyt syy, kun se oikeasti se fistbumpi lähtee sitten aika raikkaasti niin kuin välillä. Mutta Marcel Siem on mun valinta. Kyllä, on hyvä valinta. Mä oon joskus ottanut sen mun talliin ja silloin tuli piste mulle. Erittäin hyvä. Mä luotan mun toisen valinnan nyt erittäin hyvässä vireessä olevaan nuoreen nousukkaaseen pelaajaan, espanjalaiseen Angel Ayora. Se on mun valinta. Ja hyviä otteita ollut, niin
uskon, että runi jatkuu. On vaikuttaa aika potentiaaliselta herralta. Kyllä. Korkeillekin maailmallisille sijoituksille. Jep. Mennään näillä katsoa, miten ET:llä käy. Muita tämän viikon otteita suomalaisilta näkee PGA Tourilta John Deere Classic. Sami mukana siellä. Pelasi viime vuonna 20 alle tuossa kisassa ja sijoittui 12. Joo. Eikö viime vuonna ollut se, kun se täällä laukasi sen 60 sille ekalle paukulle? Vitsi, kun mä en muista niitä kierrostuloksia, mutta hyvin mahdollista. Eka oli mun mielestä joku 12 alle tyyliin, minkä Sampo paukutti sinne ja sitten perjantaina huilas, vai oliko lauantaina kun vasta huilas, niin sitten tuli äijää ohi. Niin toi on just semmoinen kisa, että siellä on mentävä kyllä niinku koukista ja lihas suorana. Kyllä. Koko kisa. 28 alle oli viime vuonna voittotulos ja no riippuu kelistä tosi paljon, miten alas ne tulee pelaamaan, mutta mitä nyt historiaa katsoo, niin yli 20 alle todennäköisesti pelataan tuolla. Mun mielestä tuo on pelattu 2 vai 3 5-9-iäkin. Ainakin Strickeri ja Paul Koidos aikanaan niin on 5-9 laukassut John Deeressä. Kyllä. Mutta tommonen kisa, mikä nyt viimekin viikolla oli, missä mentiin alas, niin Samppa pelasi sittensä hyvän sijoituksen, vaikka niinku vielä jäi vähän niinku hampaan kolo, että jäi se yksi kuuma puuttumaan, niin jäädään innolla katsoa, miten Samulin käy tuolla. Kyllä. Sitten naisten Eurooppa-touriin pelataan Irish Openi, siellä suomalaisia myös mukana. Komulainen, Wikström, Nuutinen ja olisiko ollut sitten Penttilä 4, kyllä. Emili Penttilä 4 näistä suomalaisista. Ja semmoista luvassa tällä viikolla. Kyllä. Openin karsinnat on, mainittakoon, että Openin karsinnat on tällä hetkellä käynnissä, kun tätä äänitetään, niin tuossa Lindelli johtaa Openin karsintaa omalla kentällään, niin toivotaan, että herra menee läpi sieltä. Huomasitko katsoa, montako tuossa kyseisessä karsinnassa oli jatkopaikkoja? Kai siellä se 2 tai 3 on, mä luulisin. Joo, tai aika tiukkaa. Yleensä ne on, koska siellä oli 4 kenttää. Siellä oli sitten Ville Virkkala ja Sakke Siltalakin oli pelaamassa jollain toisella kentällä. Siellä Virkkala oli ainakin ihan ok tiloilla. Että toivotaan, että sieltäkin mentäisiin läpi. Kyllä. Nyt me 100 varmaksi sanoa, että oliko muita siellä vielä, mutta, niin. Mutta tämä oli tommonen nosto. Pisti silmään, joo. Ennen kuin mennään tarinoita kentiltä ja Golf Yardsan pariin, niin nostetaan nyt ehdottomasti myös viime jaksossa otettiin esiin, että miesten EM-kisat oli viime viikolla ja sieltähän tultiin metallia kaulassa sitten kotiin Sakke Siltalan toimesta. Kyllä. EM-pronssia upeasti, johtikin kilpailuun jossain kohdassa. Elikkä erittäin kova suoritus suomalaiselta siellä, eli onneksi olkoon sinne. Kyllä, ehdottomasti. Mutta eihän me kai annettu muuta vaihtoehtoa kuin täällä niin, mitallia kaulassa sieltä pitää tulla. Niin, ei siellä muuta kannata pelata. Teki työtä käskettyä. Se on just näin. Joo, mä tässä tarkastelen samalla, mutta Ville Virkkala tällä hetkellä 8. toinen kierros alkanut Open karsinnassa ja tästä nostelen näitä. Mä katson vielä noin pari kenttää, mutta mun mielestä tää oli nämä 3 herraa vaan mitä mä katoin, mutta jatkan vaan samalla, mitä olit ikinä. Joo, no ei mä olin paketoimassa vähän tätä Open-hommaa tai tätä niin, EM-hommaa. ylipäätään. Koko jakso? Ei. Tätä meidän virallisempaa osiota, missä käydään niinku faktajuttuja läpi. Kyllä. Tai ei aina faktojakaan, mutta niin, kyllä. Vähän tommoista. Niin. Joo, ei meillä semmoista taida olla. Löytyykö sieltä muita suomalaisia? Tuo ei ollut, mutta siis mä oon aika nyt 100% varma, että täällä ei muita enää ollut. Ei, kyllä se toi kolmikko on. Ja 2 on nyt aika hyvissä, toinen johtaa ja toinen 8. Että siellä on. Toivotaan, että kun torstainen jakso pullahtaa, niin meillä on muutama Open karsinnoista mennyt läpi. Jep. Mutta hei, mennään pienen katkon kautta tarinoita kentiltä osioon. Ennen kuin mennään tarinoita kentiltä osion pariin, niin
huomattiin tuossa, että myös Alex Hietala. Joo, oli Lindelin kanssa samalla kentällä, ei ollut niin hyvällä positiolla. Yes. Sieltä joutuu vähän kaivaan, että open paikka tulee, mutta sitten Jokki. Yes, Latitude 65 tarjoama osio tarinoita kentiltä. Just arvottiin tuossa maanantaina pari Latituden juomalavaa meidän Instagram-seuraajien kesken ja voittajille on ilmoitettu. Meillä on tulossa lisää arvontoja, joten käy ehdottomasti ottaa Spaarissa podcast Instagramissa seuraukseen myös. Sinne on tosiaan tulossa mukavaa arvontaa vielä ja kaiken näköistä, niin ihan vörtti pitäisi olla. Ihan vörtti pitäisi olla. Joo, Latitude oli myös Paarissa kisassa mukana. Kaikki osallistujat sai goodiebagissa yhden tölkin maittavia juomia. Se on kyllä hyvä se vattujuoma. Mä kyllä dikkaan. Kyllä mä tykkään, ne on aika niinku raikkaita. On. Mutta mennään tarinan pariin. Tällä kertaa. Olin vanhalla gotikentällä. Olin vanhalla kotikentällä harjoittelemassa lähipeliä kauniina kesäiltana, ja koska kenttä sijaitsee lähellä keskustaa, kävi siellä myös paljon nuoria uusia golfareita iltasella. Itse pidempään lajia harrastaneena jopa arvostaa, jos nuoret avoimesti kysyy, kun ovat epävarmoja siitä, miten golfkentällä tulisi toimia. Tällä kertaa tuli kuitenkin astetta yllättävämpi kysymys. 3. reikä tulee lähellä klubitaloa chippigreenin viereen, ja itse siinä chippaillessa huomasin, kun 3 noin 15-vuotiaista käveli 3. luokseni ja kysyi, mitä tälle pitää tehdä. Sillä hän tarkoitti luonnollisesti valkoposkihanhea, jonka pojat oli reippaasti napannut kaulasta mukaan, päätettyään ensin hanhen elämän matalalla, mutta ilmeisen napakalla draivilla. Aika vaikea siinä oli mitään järkevää vastausta antaa, joten totesin vain, että viekää kotia ja pyytäkää vanhempia tekemään ruokaa tai jättäkää siihen, koska kyllä sen ketut siitä syö. Semmoinen metsästyssaaliin kanssa sieltä. Tyhjäksi veti. En mä tiedä, mitä sille pitää tehdä. Kai sit pitää ilmoittaa johonkin. Niin. Onko ei se suojeltu lintu? Onko? Mä en tiedä. Ei ole ikinä tullut vastaan tuommoista tilannetta. Ei. Me saatiin hän laittoi meille kans kuvan tosta, niin mä voin sitten sen näyttää, mutta joo, aika villi keissi. Sikäisen aika tyhjä hetki voi olla, kun on valkoposkihanhi tulee pojat kädestä, että mitä tälle tehdään. Se on raivi napsahtanut. Oliko niinku rangella napsahtanut, selvisikö se? Ei, kun mun mielestä 3. väylällä vai missä. Joo, 3. reikä tulee lähellä klubitaloa. Siinä missä se oli chippailees, niin joo. Kolme noin 15-vuotiaista käveli 3. luokseni ja kysyi, mitä tälle pitää tehdä. Se oli kentällä sitten käynyt toi accidentti. Joo. Kiitos tarinasta. Näitä voi meille lähettää Instagramissa ääniviestillä tai viestillä. Ja tarinan lähettäjälle lähtee sitten Latitude 65 tuotepaketti kiitokseksi tarinasta. Mennään Golf Jartsan pariin. Mennään. Otetaan täältä näitä, mitä on tullut inboxiin alkuun. Siellä se mun on ihan yhden jo ehdoton suosikki. Se on vasta kommenteissa. Siinä meidän arvonnassa pyydettiin laittaa lempijargoni meidän jostain jaksosta tai sitten joku oma termi. Joo. Niin siellä tuli muutama uusi, niin voidaan ottaa niitäkin tuohon tiskille. Oli mahtavia. Otetaan tuolta ensimmäinen. Kärsyperse, kärkkäri, kärsä on kärkiosuma. Kärkkäri ja kärsä on tuttuja, kärsypersettä en ole kuullut. En ole kyllä kuullut, joo. Sitten sama kaveri laittanut kerni. Kernistä aina väillä puhutaan. Eli kriini. Ja on käyttänyt lauseessa vielä tuohon loppuun mainittakoon. Laittanut ai että, se on kernillä. Tää aina mainit. Totta kai. Sitten soketeista teillä on ollut muutamassa jaksossa puhetta, niin en muista, että olisi ollut mainintaa yhdestä nimityksestä, joka ainakin itselle on se tutuin, eli Sokrates. On muuten.
Kyllä sitäkin tulee aika paljon käytettyä, mutta... Mä en käytä oikein ikinä Sokratesta, mutta on tuttu. Mutta on hyvä nosto, koska on jäänyt meinaa mainitsematta. On, niinku, on tuttu kampi, Sokrates. Ja on hyvä kampi. On. Mä en tiedä, niinku, tietysti se itse filosofi Sokrates, niin en tiedä, onko se niin rauhallinen ehkä, kun sitten tää soketti, kun kenen nimestä tää on muotoiltu, mutta katsotaan tuolta. Pieni hetki, mun pitää vähän, tuossa oli laitettu muutama homma tähän liittyen, eli seuraava jartsa. Taustana, että kysyin ChatGPT:ltä, miten tuulta voi arvioida kentällä, ja GPT sanoi, että heitä ilmaan nurmikortsu. Ja sit se on laittanut kuvat tuohon sen GPT-vastauksesta, niitä mä katoin tuolta. Se on keskustellutkin sen kanssa tossa. Ei mennä siihen sen syvemmin, mutta GPT siis keksi ihan lennosta nurmikortsun, joka ainakin meidän kaveriporukassa tarttui heti käyttöön. Niin se on kysynyt, luotetaan tästä nyt vielä, se on kysynyt tuolta ChatGPT:ltä, että mitä nurmikortsu tarkoittaa, niin GPT on vastannut, hyvä kysymys. Nurmikortsu tarkoittaa käytännössä pientä ruoho- tai nurmituppoa, jonka voit napata maasta ja heittää ilmaan nähdäksesi, mihin suuntaan tuuli puhaltaa. Tämä on golfaajien ja kädejen perusniksi tuulen suunnan tarkistamiseen, etenkin silloin, kun lippu tai puut eivät tarjoa tarpeeksi selkeää vihjettä. Joo, sit se on jatkanut tuota keskustelua sen kanssa hauskasti tossa noin, mutta nurmikortsu. Se on hieno tietää, mistä toi jälkimmäinen sana tuossa yhdyssanasta, niin. Mistä se kumpuaa, mistä on ChatGPT kyseisen termin rullannut kyytiin. Nurmituppo on ehkä vähän normaalimpi, mutta et sä sitäkään oikein tupoksilleen sano. Ei. Mutta on hyvä. Nurmikortsu. Otetaan next. Siis tämähän olisi muuten oikeasti ChatGPT:llä voisi saada aika hauskoja golfiargoneita. Voisi ottaa ehkä semmoisen, jos testata mitä sieltä tulee. Mennään seuraavaan. PGA Noja toi jostain syystä mieleen Lantiostondis-nimisen jartsan. Lantiostondikseksi sanotaan sitä, kun pelaaja odottaa kärsimättömänä lyöntivuoroaan mailaan nojaillen kyrsiintyneen näköisenä, kun greenillä on vielä pelaajia. Lantiostondiksella halutaan viestiä greenillä oleville pelaajille, että homma kestää turhan pitkään ja että alkaisi olla aika pistää pallo taskuun. Liitteenä havainnekuva. Saatko kiinni asennosta? Saan. Kyllä. Vanha kunnon lonkkalepo. Jep. Tykkään tosta, että Lantiostondiksella halutaan viestiä. Joo. Oli hyvä. Mutta sehän on vähän. Kyllähän sä niinku jotenkin sillä kehon kielellä yleensä viestit, että nyt, jos et sä on niinku... Että nyt eteenpäin. Niin, rupea näyttämään sieltä tai vislailemaan. Mutta on hyvä. Itse yleensä on vaan se lonkkalepo siinä. Nojaa seiskaa ja on siinä. Lantiostondis. Raju paukku. Mennään seuraava. Nyt jo pari kesää käytössä ollut golfjargoni bunkkeri on Sauronin silmä. Sauronin silmä on Keskimaassa tunnettu voimakas symboli ja kuvainnollinen ilmaus, joka liittyy pahuuden voimaan ja Sauronin valtaan. Se ei ole fyysinen silmä, vaan pikemminkin Sauronin läsnäolon, valppauden ja pelon symboli. Siis mahtavaa, että on kaivettu tämmöinen faktuaalinen analyysi tuohon. Kyllä. Ja puhutaan kuitenkin hiekkaesteistä. Kyllä. Mutta se on se pahuuden symboli. Mutta onhan bunkkeri oikeasti, eli ansaloukku, hiekkamonttu. Putero. Niin. Onhan se perusklubipelaajalle, onhan se niinku paha paikka. Sitä ei niinku itse aina osaa ajatella, koska se on aika semmoinen, ei niinku oikein pidä minään, vaikka olisi bunkkerissa. Jep. Ja monesti niinku jollain parvitosilla niinku periaatteessa tahallaan missaa bunkkeri, että jos missaa, niin se missaa siihen bunkkeriin. On, ja usein jos on vaikka semmoinen parvitonen, että ei oikein yltä greenille, niin sitten on semmoinen, niinku, että tavallaan yrittää löydä siihen etubunkkeriin. Jep. Tai johonkin etubunkkeriin tässä tapauksessa, kun ei yltä, niin se on niinku semmoinen.
Mutta toi on hyvä. Sauronin silmä tänä päivänä. Ihan älytön. Pahuuden symboli. Sauron. Niin. Tohon täytyy sanoa kyllä, että mä ymmärrän just kans sen niin kuin Sauronin silmän pelon, koska sieltä helposti tongitaan se 3-4. Ja mä oon huomannut, kun muutaman kerran niin kuin joku kaveri on vaikka tonkinut sieltä sen pari. Sitten mä oon sanonut, että niin kuin avaa vaan se lapa ja lyö roheasti siihen. Sitten avaa sitä lapaa 0,01. Ja silti se kääntyy suoraksi ennen kuin lähdetään lyömään. Niin. Mutta siis sehän on oikeasti sitä niinku, siis 80% pelaajista ei tiedä mitä pitää tehdä, kun pitää avata lappu. Se on erikoinen konsepti, mutta mä väitän, että tuo niinku alkeiskurssi, tommoset proot, niin ne ei niinku opeta sitä jotenkin tarpeeksi, koska sehän pitäisi opettaa niinku silloin heti. Niin. Että tässä on suora lapa ja tässä on niinku oikeasti, kun on lapa auki. Jep. Koska se on niinku semmoinen tavallaan, että sit se on niinku, tai sitten se avataan just niinku näin. Eikä tiedäkö oikeasti haeta sitä niinku lisää loftia. Jep. Mutta se on erikoinen. Siis se on niinku just, tiedätkö, kun mäkin olen välillä jotain opettanut, tiedätkö, joku kysyy, että no mitä mun kannattaa täältä nyt bunkkerista tehdä. No avaa sitä lapaa. Sitten tiedätkö. Sitten on silleen, että se on nyt samassa asennossa se lapa edelleen. Jep. Tiedätkö, että avaa sitä lapaa. Ja siis näin, eihän, tää on jo liikaa. Sitten se ei niinku viekään auki oikeasti. Kun se pitää olla niinku ihan selällään. Jep. Se lapa. Ja sitten sen kanssa on huomannut, että kun on sanonut, että avaa vaan lapa, niin sitten ne avaa niin, että niiden kädet menee vaikka mukana. Kun se pitäisi vaan pyöräyttää käsin sisällä se lapa ihan Sepposen selälle ja ottaa normaalisti kiinni. Kyllä. Niin. Mutta joo, se, en mä tiedä, se kai tuntuu niin villiltä jotenkin, että se lapa on ihan Sepposen selällään siinä. Niin, en tiedä mikä. Mutta Sauronin silmät, niin on se syön. Ymmärrän termin kyllä. Kyllä silmä poistaa ne, kellä lapa ei ole auki. Pahuuden symboli. Se on ase Sauronia vastaan. Niin, että avaa lavan, niin se ei pysty katsomaan. Niin, heijastelee niin paljon. Joo. Jaha, mennään seuraavaan. Asiaa kun on paljon, niin vielä vähän golfjargonia. Tää tuli yhden tarinan perään. Ruotsissa meillä oli kavereiden kanssa termi LS, eli Leetta Shelv. Ymmärrätkö, mitä, kun sä sanoit viimeksi, että mainio ruotsalainen, niin nyt testataan. Mutta kun mä osaan... Et sä väittänyt, että sä osaat kieltä, mutta testataan niin. Kuitenkin. Leetta Shelv. Shelv joku hylly. Ei. Itse, onko? On, itse, hyvä. Self-sanasta. Mutta en tiedä mikä leetta. Etsi itse. Eli LS. Termiä käytetään, jos kaverin lyönti karkaa niin syvälle metsään heinikkoon, että siitä on ihan turha lähteä etsimään. Usein lyöjä haluaa silti itse käydä vilkaisemassa. Esim. Avauksen jälkeen voi todeta, että toi on LS. Suomessa ei ole vastaavaa tullut vastaan, mutta teillä tai muilla kärpäsillä ehkä on. No kaupparisääntö on ainakin hyvä vetää ja hakea. Mutta toi on ihan hyvä. Toi on LS-kama heti itse. Joo. Otetaan vielä inboxista yksi ennen kuin nostetaan muutama kommenteista. Tuli mieleen, kun teitä tässä kuuntelin. Elikkä välillä kuuluu, kun joku lyö greenille, mutta aika kauas lipusta, että no, se on tanssilattialla. Niin siihen hyvä vastatokaisu on, jos on vaikka noin 20-metrinen putti jäljellä. Ja tonne vielä kuulee ehkä musiikinkin. Tai jos on iso greeni ja oikeasti paljon matkaa, niin voi sanoa, no, on tanssilattialla, mutta ei kuule enää edes bändin soittaa. Aika hyvä. Oh. On hyvä kaivettu. Tonne kuulee ehkä vielä musiikkia. Aika hyvä. Hyviä tulee kyllä. Oh. Jengillä on hyviä. Tää on mainio tää osio. Tää on saavuttanut tämmöisen. Jengillä on oikeasti niinku hyviä. Tommosia oikeasti niinku mietittyjä. Niin, tommosia tilanne-letkautta. Niin. Ihan hemmetin hyviä. Tosi paljon tullut kyllä semmosia, niinku, mitä ei ole itse kuullut. Niin jo. Niin. No Sauronin silmä oli ainakin semmoinen, että ei ollut ihan omassa katalogista. Jep. Käydään katsoa tuolta kommenttikentästä siitä meidän arvonnasta. Siellä oli muutama vähintäänkin nostamisen arvoinen kommentti, joista mä ihan ensimmäisenä otan tuohon omujyyrä. Tämä on semmoinen varmaan, mitä ei välttämättä ihan hirveän moni meidän kuuntelija tiedä, mutta omu, niin se on aika hyvä termi, jos käy omu.
Kyllä. Osaatko avata sieltä? Käy tuuri isosti. Kyllä. Ja Omu tulee oikeusmurha Kyllä. sanasta Kyllä. lyhenteenä. Se on erikoinen siis, että joku on Omu-pelaaja. Eli sillä käy aina hyvä tuuri. Nyt sitten se termi on kuitenkin oikeusmurha. Jep. Mutta se on niinku jotenkin se... Se on vähän pyörähtänyt eri merkitykseen. Niin, kyllä. Mutta se on niinku oikeusmurha muille, Jep. se pelaaja, kun se on Omu-pelaaja. Jep. Sitten jos on Jyyrä, niin se Jyyrä on vähän semmoinen... Tää on aika tamperelainen termi, mun Jyyrä. Mut joo, enää ei ole niin paljon päivittäisiä, mutta silloin 15-20 veenä. Jep. Niin tää oli tässä Tampereen sisällä hengitti aika paljon tää sana Omu. Jep. Eli oikeusmurha. Ja Jyyrä on vähän semmonen, että pelaaja, joka ei osu yhteenkään greeniin koko rundin aikana, mutta pelaa kaksalle silti. Niin se on vähän niinku semmonen Jyyrä. Et se on kyllä hyvä. Sulla oli kans tuolta joku lemppari. No otetaan se vielä. Lopetetaan siihen, koska mun mielestä se on niin hyvä. Ennen lopetusta, niin täällä on yksi hyvä, mitä ei ole muistettu sanoa. Tai siis tää ei ole tullut meidän jaksossa, mutta tää on molemmille tuttu. Lypa. Lyhyt pallo. Tää lyhyt paska. Joo, mä en tiedä. Mä yritin kaunistella. Me voidaan aina kiroilla täällä kuin siilit. Tää lyhyt paska. Joo, ja äijä siellä. Haavi auki. Ota se lemppari, niin lopetetaan heitä siihen, koska se on mun mielestä niin, mä oikeasti ääneen nauroin kotona. Mä saatoin olla myös vähän väsynyt, mutta siis semmoisen 10-15 minuuttia keräilin kamoja, niin ota se sieltä nyt. Otanko mä sen? Ota se sieltä. Anoppi. Nähti lähtiessä hyvältä. Näytti lähtiessä hyvältä. Nähti. Tää on äärimmäisen vaikea artikuloida. Näytti lähtiessä hyvältä. Se oli kyllä niin. Anoppi. Näytti lähtiessä hyvältä. Eli kun pallo lähtee ja sitten se päätyy todennäköisesti mettään, niin se on anoppi. Näytti lähtiessä hyvältä. Lähti linjaan, mutta käivä perään sinne. Jep. Homma ohi. Peli on. Ällässä siihen. Kaupparisäännöllä sinne. Vetäjä hakee. Jaha, olisiko se siinä sitten tältä erää noin? Lopetetaan tää. Lopetetaan anoppi. Anopilla on hyvä. Näytti lähtiessä hyvältä. Ei kai siinä muuta. Jos et vielä seuraa ohjelmaa Spotifyssa, niin laita seurantaa. Ja jos oot YouTuben puolella, niin pistä kanava tilaukseen. Niin kyllä. Tulee aina ilmoitukset, kun uutta jaksoa on eetterissä. Ei muuta kuin vetoja. Seurataan Müncheniä ja Samulia John Deeressä, niin mennään näillä. Kohti uusia jargoneita. Näin me tehdään. Thanks. Parissa podi, parissa podi, podi, parissa podi, parissa podi.